Tällä viikolla on yhtäältä juhlittu Suomen 100-vuotista itsenäisyyttä, mutta heti seuraavana päivänä täällä eduskunnassa käsiteltiin punavihreän opposition välikysymystä Suomen kansalaisten ja ihmisten yleensäkin eriarvoistumisesta. Kun kuunteli puheita keskiviikkona ja kuunteli niitä torstaina, ei olisi uskonut, että puhumme samasta maasta. Keskiviikkona itsenäisyyspäivä oli siis huipentuma Suomen 100-vuotis itsenäisyysjuhlavuodelle. Totta kai Linnan juhlat olivat upeat ja hienosti oli presidentti Niinistö huomioinut muun muassa Suomen nuorison edustajat. Mutta ehkä vielä vaikuttavampaa oli se, mitä tapahtui ympäri Suomen sankarihautausmailla. Siellä nuoret, kaatuneiden sotilaiden kanssa samanikäiset nuoret, seisoivat sankariristillä ja näillä haudoilla tekemässä kunniaa isänmaan puolesta kaatuneille sotilaille. Itsenäisyyspäivän puheissa todettiin, että Suomi on maailman paras maa. Tämä ei ole mikään vitsi tai itsekorostus, vaan tosiasia on, että melkein millä kansainvälisellä mittarilla tahansa mitattuna Suomi sijoittuu aivan kärkeen. Oli kyse sitten elintasosta, onnellisuudesta, lasten menestyksestä, koulusta, äitinä olemisesta, melkein mistä mittarista tahansa, niin aina Suomi sijoittuu aivan maailman kaikkien maiden kärkiluokkaan. Mutta entä kun palattiin seuraavana päivänä torstaina arkeen tähän taloon käsittelemään punavihreän opposition välikysymystä Suomen eriarvoisuudesta ja eriarvoistumisesta? Uskokaa tai älkää, saimme kuulla, että Suomi onkin ihan surkea maa. Meillä on valtavasti köyhiä, meillä on valtavasti kurjuutta, meillä on romutettu suomalainen koululaitos, meillä on romutettu suomalainen hyvinvointiyhteiskunta, meillä on tehty kaikkea mahdollista huonoa ja pahaa. Ja kun luettelivat kaikki Suomen epäkohdat ja ongelmat, niin vähän siihen sisältyi se viesti, että kaiken tämän on Sipilän hallitus saanut aikaan parissa vuodessa. Ai niin, tästä tuli mieleen, että Vasemmistoliiton edustaja Kontulan mukaan Suomen varattomissa lapsiperheissä lapset näkevät Tapanin päivänä nälkää. Tällaista tekstiä oppostio päästeli suustaan täällä torstaina välikysymyksessään, eli itsenäisyyspäivän jälkeisenä päivänä. Otetaan muutama tosiasia. Ensinnäkin, näissä kansainvälisissä mittauksissa mitattiin myös tuloeroja ja tasa-arvoa. Todettiin, että Suomi on tuloerojen perusteella yksi maailman tasa-arvoisimmista maista. Meillä on siis suunnilleen maailman pienimmät tuloerot. Myös erikseen tasa-arvoa mitattaessa Suomi on yksi maailman tasa-arvoisimmista maista. Kolmas tosiasia on se, että tuloerot eivät Suomessa juurikaan tällä vuosituhannella ole miksikään muuttuneet. Totta kai Suomessakin on köyhiä ihmisiä ja valitettavasti myös köyhiä lapsiperheitä. Mutta kun köyhyys mitataan aina suhteellisena köyhyytenä, niin koskaan missään tilanteessa ei tule olemaan tilannetta, jossa Suomessa ei olisi köyhiä ihmisiä. Tällä en halua sitä sanoa, etteikö meidän jatkuvasti pidä tehdä parhaamme, jotta suomalainen yhteiskunta, joka on tänäkin päivänä maailman huippua, jotta se olisi jatkossa vieläkin parempi. Jotta meillä olisi vielä parempi sosiaaliturva, joka kannustaa työntekoon, jotta koulutuksemme taso olisi jatkossakin sitä maailman huippua, jota se tänäkin päivänä on. Eli siksi olemme täällä, että pyrimme tekemään Suomesta entistä paremman maan. Mutta tämä opposition räiskintä siitä, että olemme tuhoamassa hyvinvointiyhteiskunnan, on todella perusteetonta. Vielä se, että opposition kritiikki oli myös täysin historiatonta. Ne antoi ymmärtää, että Suomessa tänä päivänä lapsiperheet ovat tiukemmilla kuin mitä ovat aikanaan olleet. Hetkinen, mä kun olin pieni lapsi itse, niin meitä asui nelihenkinen perhe vuokrayksiössä Helsingin Kampissa. Kysyin debatissa, että montako tämän päivän nelihenkistä lapsiperhettä asuu vuokrayksiössä. En usko, että kovinkaan monta, jos yhtäkään. Edelleen, kun puhutaan leipäjonoista, niin silloin 50-luvulla, kun mä olin pieni poika, silloin ei ollut edes leipäjonoja.
Tämä on sitä historiaa, joka täysin puuttui näistä opposition puheista. Tämä tällä kertaa. Jatkan puuron syömistä. Moi!